Täällä on hyvät työkaverit, jotka kirittää. Ja toisaalta meillä on semmoinen organisaatio, joka rakentuu sille, että jokainen tekee aina parhaansa. Ja siinä semmoisessa ympäristössä on hyvä kehittyä sekä niin kuin omia kykyjään ja rakentaa itseään sitä parempaa ammattilaista. Ja sitten oppia tietysti niin kuin huippuorganisaatiossa niin itseään vielä paremmilta kollegoilta, että miten näitä hommia oikeasti tehdään. No tärkeintä mun mielestä on se, että osaa hallita kokonaisuuksia ja osaa niin kuin olla ihmisten kanssa, tulee hyvin ihmisten kanssa toimeen sekä tiimin sisäisesti että sitten taas asiakkaan kanssa. Todella rento fiilis tehdä duunia ja hyvät työkaverit ihan ehdottomasti. Meidän tiimi on aivan loistava ja keksitään kaikkea mukavaa vapaa-ajan toimintaa ja käydään juoksemassa puolimaratoneja ja sellaista, että kyllä ne on ehkä ne kohokohdat. Kuitenkin vaikka työkin toki on kivaa, mutta kyllä se työporukka on ehdottomasti se paras asia Digialla.